Minkälaisesta musiikista mä tykkään? No, mä tykkään vähän kaikenlaisesta musiikista, eli mulla on tiettyä, niin mun, jos on pakko valita, niin mun lempimusiikki on yleensä niinku ulkomaalaista musiikkia, mutta on suomalaisetkin hyviä. Ja sitten, niin jos pitää valita joku kohde, mistä on niinku tykännyt, missä tapahtuisi joku elokuvahomma, niin mä toisin Romania. Ja jos saisin valita missä päin Romaniaa, niin haluaisin, että se on Transylvaniassa.